Hyvää iltaa rakkaat murmelit, minä olen palannut kotiin, mä olin viettämässä uutta vuotta tuolla maalla mun ihanan siskon perheen kanssa. Jos te seuraatte mua Snapista, te näette tai olette nähneet kaikkia ihmeellisiä ruokia, mitä mä oon syönyt siellä ja mitä me ollaan tehty ja mitä mä oon mässännyt 3 päivää, ihanaa kaikkea herkkuu ja mitä mulla on nyt ihan hirveä, no ei mut ihan hirveä olo, mutta mulla on vähän semmonen niinku semmonen turvonnut olo, mä oon syönyt tosi paljon suolaa, sipsejä ja me käytiin syömässä tuolla Hesburgerissa, mä vetäsin sen härkäpapuhampparipihvin, se oli ihanaa ja sitten ranskalaisia ja sit mä oon syönyt joulutorttuja ja mä oon syönyt suklaata ja mä oon syönyt karkkia ja mä oon syönyt sipsejä ihan sikana ja popcornia ja kaikkea herkkuu, mitä mä en yleensä todellakaan syö, siis todellakaan ja mä oon niinku Mä tiedostan tämän, koska tämä on pikkuhiljaa niin kuin vähän lähtenyt lipsumaan tämä mun ruoka silleen, että mä oon pikkusen aina vähän jotain syönyt silloin tällöin ja sit on niin kuin, mä huomasin, että nyt lähti niin kuin ihan lapasesta ja mä annoin sen mennä, mä nautin nyt tästä ihanasta ruoasta näin ja näin, enkä mä niin kuin koe siitä mitään huonoa omatuntoa, mutta mulla on vaan fyysisesti jotenkin huono olla, mun maha ei toimi, mun maha ei ole ollut kyllä mitenkään silleen kipeä, mutta se ei vaan toimi kauhean hyvin ja sit mä huomaan, että mä oon paljon väsyneempi, mä nukuin ihan sikana siellä, mutta toisaalta siellä maalla on jotenkin ihana nukkua, siellä vaan niin kuin nukkuu kellon ympäri ihan helposti ja huomaa, että on niin kuin paljon semmoista univelkaa, että oli ihana päästä pois täältä kotiympäröistä, mutta oli kyllä tosi ihana tulla myös takas kotiin ja tosi ihana mennä myöskin huomen töihin ja päästä takaisin niin kuin siihen omaan rytmiin ja omiin rutiineihin ja omaan energiaan tänne omaan kotiin. Ja mä kävin kaupassa ja mä suunnittelin mun kauppareissuun silleen, että nyt mä niin kuin ostan kaikkea tosi terveellistä ja mä alan tekemään taas smoothieita, niin kuin mä oon tehnytkin koko ajan. Mä en ole koskaan lakannut tekemästä smoothieita, mutta mä oon syönyt vaan kaikkea muutakin sen lisäksi. Nyt todella niin kuin siis oli ihana tulla kotiin, kun tiesi, että täällä ei oo mitään, kun sit kun tuolla on tuolla vierailla, niin siellä on aina tarjolla koko ajan kaikkea, niin kuin tehdään koko ajan ja sit tekee mieli ottaa yhden, niin ottaa toiseen ja niin täällä mulla ei oo mitään, mulla ei oo mitään niin kuin semmosia houkutuksia, jos mä en itse niitä vaan niin osta itselleni. Mä kävin siis kaupassa ja mä näytän mitä mä ostin. Hyvin samoja ruokia, mitä mä yleensäkin aina ostan. Hedelmiä tosi paljon. Mä ostin näitä ihania persimoneja. Näitä oli vielä kaupassa. Mä en ole näitä nyt ostanut vähän aikaa, mutta 4 ostin näitä. Ah, ihana. Ihania persimoneja. Ja sit mä ostin, tää on ihanaa kookosjuomaa mun smoothieitten sekaan. Nami nami. Ja sitten, no banaaneita tietenkin. Banaanit kuuluu mun ruokavalioon ihan olennaisena osana. Ja banaanit on ihania mun vatsalle. Tekee hyvää vatsalle, antaa hyviä energiaa. Mä teen näistä siis paljon smoothieita. Ja näitä mä ostin 3 terttua. Sitten mä ostin mun lempivihannes, paprika, varsinkin tää makea suippua paprika on paras. Ihania, joita vois vaan niinku tälleen syödä. Sitten inkivääriä tulee smoothieihin, siitä tulee ihanaa. Sitten mango on minun perusruokaa, näitä tulee smoothieen. Sitten mä ostin tämmösiä smoothie-hedelmiä. Mä alkoin tekee ihan hirveästi mieli ananasta. Ja Hyvinkään Prismasta ei saa siis ananasta pakasteena, tuoretta ananasta. Mutta tässä sekoituksessa on papaijaa, mangoa, ananasta. Onko se muuta? Ei. Niin mä otin sit näitä. City Marketissa on pakasteessa ananasta, mitä mä yleensä oon syönyt. Ja mä mietin, että vitsi, sitähän olisi voinut käydä hakee. Mutta en mä sit jaksanut ihan toiseen kauppaan lähteä, haluan tulla kotiin ja päästä rauhoittumaan ja tekee tätä videoa ja muutenkin niinku taas asettumaan tänne kotiin. Luomupinaatti. Tämä kuuluu myöskin mun smoothieen. Siinäks ne on? Niin ne taisi olla. Mä en muuta tai nuoskaakaan nyt tällä kertaa. Tai on taas salaatti. Salaattia ostin myös. Nyt oli tämmöset todella terveelliset ruuat, mitä mä ostin. Koska mä tiesin, että mulla on täällä kotona paljon kaikkea semmoista niinku pastaa ja riisiä ja kastikkeita ja papuja ja linssejä ja rusinoita ja kaikkea semmoista niinku valmiina jo. Että mun ei kannata ostaa kuin vaan tämmöisiä tuoreita, mitä mulla ei kotona nyt just oo. Ja sitten kun mä tiedän vähän paremmin, että mitä mä teen esimerkiksi huomenna evääksi ruuaksi tai ruuaksi ylipäätään illalla, niin sit mä voin käydä hakemaan vaikka tuosta lähikaupasta vielä jotain ruokia. Mutta tällaisia ruokia. Mä ostin tänään.
Hei, seuratkaa mua Snapissa, koska mä tykkään snappailla. Siinä on niin helppo jotenkin tehdä silleen hetkessä. Niin tulkaa mua Snappiin seuraamaan, niin te näette paremmin kaikkea, mitä mä teen päivän aikana ja mitä mä syön. Mä saatan snappailla ihan töissäkin saatan. En mä tietenkään ketään muuta kuin itteeni snappailla, koska siellä on muitakin ihmisiä ja lapsia ja muuta. Mutta niin kuin mun ruokia ja sellaisia, että semmosia saatan siinä hetkessä snappailla. Ja siellä mä näytän itsestäni semmosia asioita, mitä mä en välttämättä täällä näytä, koska esimerkiksi snappasin sen, kun me laskettiin mäkeä mun veljen siskon pojan kanssa, joka oli ihan sikakivaa. Niin sitä mulla ei nyt tässä teille ole näytettävänä. Toki mä voisin sen tähän liittää, mutta en mä jaksa. Mä oon niin laiska. Ja se on niin helppoa se snappääminen. Tääkin on tosi helppoa, mutta se, että mä alkaisin jotenkin niin kuin muokkaamaan näitä videoita silleen tosi monimutkaisesti, niin se ei taas sit ole yhtään mun juttu. Ja huom, vegaanihaaste jatkuu edelleen. Tänään on 3. päivä tammikuuta. Oletko sä mukana jo vegaanihaasteessa? Jos et, niin tuu mukaan. Mut voi saada sieltä tuutoriksi, jos haluat. Mulla on jo tosi paljon tuutoroitavia, mutta voin edelleen ottaa lisää, koska se on tosi kivaa ja ihmisille on kiva viestitellä ja auttaa ja neuvoa ja ohjata ja muutenkin tutustua uusiin ihmisiin sitä kautta. Hei, tulkaa mukaan vegaanihaasteeseen. Nähdään siellä ja seuraavalla videolla. Ja ihanaa tammikuun jatkoa teille. Moi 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 moi!